Moro, mä oon Otto. Moro, mä oon Jon. Me toimitaan molemmat account managereina Duunitorilla ja itse asiassa etsitään just tällä hetkellä uutta account manageria. Ootko se sinä? Thank you. Mulla oli ihan niinku haastattelusta asti niinku tuli se fiilis, että tää niinku jengi, mikä täällä on töissä, on todella huikea, mutta kyllä mä sanoin, että se on vielä yllättänyt mut niinku isosti, että kuinka hyviä tyyppejä täällä on töissä ja pääsi niinku tosi nopeasti mukaan tähän tuota porukkaan, että kukaan ei katsellut sua aluksi kulmiensa alta, vaan kaikki otti sut heti niinku mukaan ja saanut niinku nopeasti ison nipun uusia ystäviä, ihan niinku, joiden kanssa viettää vapaa-aikaakin. Et se kyllä porukka yllätti vielä isommin, mitä odotin. Aina sanotaan, että työilmapiiri on kaikkialla sen paras, mutta täällä se oikeasti niinku on aivan loistava. Se on ehkä se paras, kun myyntityötä on pitkään tehnyt kuitenkin ja rekrytointia, niin on yrityksiä, on tuotteita, mitkä ei ehkä ole aina sitä, mitä sanotaan, mutta tässä työssä pystyy oikeasti sanomaan sen, että se mitä me myydään niin sanotusti, mutta palvella asiakasta, niin se on semmoista, mistä voi olla ylpeä. Hyviä tyyppejä, mitä ne halutaan, että täällä on huikeat seuraa tarjolle, tervetuloa vaan, kunhan täytät hyvät tyyppikriteerit, niin kyllä. Täällä kyllä niin kuin oleminen maistuu ja työn tekeminen maistuu. Kyllä, eikä tarvitse olla näin tönkösti niin kuin tässä on nyt.